Joo, mä ajattelin tehdä videopostauksen blogiin vihdoin. Ja mä nyt ajattelin ihan vain normi tallipäivästä kertoa. Eli siis me vain redaan. Mut mä ajattelin ensin vähän näyttää, että tässä on niinku meidän talli. 3 karsinaa, vanhaan sikalaan tehty. Mutta ajaa asiansa ihan hyvin. Sitten täällä ruokahuoneesta löytyy hevosten ruoat. Eli siis mun poni saa vain iltaruuan, mihin kuuluu greenlinea, vajaa litra ja muistaakseni vajaa desi pellavaa. Ja sitten ne turvotetaan ja sen jälkeen niihin laitetaan mineraalia ja biotiinia vähän. Että muuta se ei sitten oikein saa. Seinien lisäksi toki, paitsi näin kesällä, kun se pysyy koko ajan laitumella koko päivän, niin sillä ei ylimääräisiä heiniä laiteta. Ja meillä on täällä erikseen tällainen talli, mihin meillä on varusteet. Täällä on sitä salaa vaikka kuinka paljon. Ja suurin osa ei oo mun, mutta aina välillä mä vähän lainaan kaikkea, mitä sattuu löytymään. Mä menen hakemaan sitä ponia. Ja näin tuli mieleen, että blogiin mä en nyt oo tosiaan hirveämmin kirjoittanut. Johtuen osittain mun laiskuudesta. Ja on mulla ollut menoakin jonkin verran ja ei me olla hirveämmin mitään erikoisempaa tehty ton kurun kanssa, niin ei oo oikein ollut mitään asiaa mistä postata, niin mä ajattelin nyt näin extempore tehdä tällaisen postauksen, mitä en oo koskaan tehnyt, että toivotaan, että tää nyt edes toimii, että mä saan muokattua tämän videon jotenkin ja näin. Ja nyt mun poni on näköjään raahautunut tuonne laitumen toiseen päähän. Oikein mukavaa. Ja tuossa näkyy meidän yksi hevosista. Ja tuolta tulee ne lopukki. Aika vauhdilla. En tiedä näkyykö yhtään. Terve! Sieltä tulee se mun läskipallero. Tosiaan se ei ole liikuntaa hirveämmin saanut, niin se on vähän tällainen lihava. Se katsoo mua ihan ihmeessä, että mitä sä oikein teet. Mikähän se meinaa. Hei! Hop. Sitten. Nyt maanantaina huomattiin ja tiistaina niin viimeksi ridasin, koska tää poni jotenkin NS ontui jotenkin. Äitipuolen mukaan se ei ollut niinku jaloista kipiä, vaan että se olisi ehkä reveyttänyt jonkun selän. Kun se on tuo juoksennellut laitumella ja liukastunut varmaan tai jotain. Sillä ei ole kenkiäkään ollenkaan, kun sillä lähti takajalasta 1. Niin takajalan kengät otettiin kokonaan pois. Ja nyt sitten viime viikolla otettiin etujaloistakin. Harvemmin se on meinannut mitään, vaikka kenkä irti olisi, että se tuskin on syynyt tähän. Mä en nyt vieläkään tiedä, että onko se ihan puhdas, mutta toivotaan, että mä nyt saan jotakin sen kanssa tehtyä. Tällä polkukääntäjä kävelee. Nettipelvästä tuntuu vähän laiskalta, mutta kyllähän se siitä vähän virkistyy. Eikö niin? Joo, ja tosiaan mulla olisi alkanut ratsastusta nyt viime keskiviikkona, mutta kun tämä nyt teki mitä teki, niin ei sen takia en päässyt sinne, että nyt toivottavasti tulevana keskiviikkona pääsen vihdoin hyppäämään. Mä en ole siis varmaan puoleen kesää hypännyt ollenkaan, että kisoiskaan ei ole tullut käytyä, kun ei ole saanut muutenkaan treenattua, niin
Me ollaan vain vähän niinku köpötelty kotona ja vähän maastossa tällaista. Aika rauhallista meillä on ollut. Mitään ihmeellisempiä uutisia. Tosiaan mä nykyään suunnilleen kävelen 10 minuutin alkukäynnit ja sitten vasta rupee pikkuhiljaa kokoileen ohi ja tällaista, niin että sitten käpöstellään jonkin aikaa. Tuon saatu ratsastettua. Hirveän kauan menty loppuviimeksi, ehkä joku 40 minuuttia reilu. Mä en ole nyt vielä katsonut kelloa, niin en ole ihan varma. Ja tuntuu ihan hyvältä, ettei se vissiin enää oikein mitään aristanut. Ja vähän se oli tönkkö aluksi laukase, mutta ei se vissiin ollut mitään muuta kuin alkujäykkyyttä, ainakaan mun mielestä. Että ilmeisesti kenkien poissaolo ei haittaa mitään ja päästään keskiviikkona normaalisti tunnille ja näin poispäin. Juu, tosiaan mä nyt kävelen taas loppuun. Nämä mun loppukäynnit ja sitten olisi tarkoitus laittaa ponilta varusteet pois ja vähän arjata ja laittaa rasvaa, kun sillä on joku pieni arpi naamassa, niin vähän sitä hoitaa ja sitten se pääseekin talliin yöpuulle. Menee suunnilleen yleensä tähän 8, viimeistään 9 aikaan sisälle ja ulos ne menee 6-7. Talvisin sitten on vähän eri ajat, että menee varmaan ennemmin sisälle ja myöhemmin ulos ja näin poispäin, kun voi olla niin kylmää. Tosiaan, tässä nyt oli tällainen pieni postaus ja voi olla, että mä vielä kuvaan jotain, mutta mä vähän epäilen ja jos joku pongas tästä videolta jo, niin mä oon vähän maalannut meidän puomeja. Ne oli siis ennen tällaiset puunväriset, mitä nämä tolpakki on täällä kentällä. Niin, ne on nyt saanut vähän uutta luukkia. Mutta niistä mä varmaan sitten teen postauksen erikseen, kun vain jaksan, viitsin. Ja kun ne on nyt vasta kuukausi siihen meni, kun mä ne maalasin. Laiska paska. No mutta parempi myöhään kuin ei milloin. Näkyy.